Morjesta taas kaikki. Se on taas meikäläinen täällä ja nyt jatketaan tätä tekkittiä. Ja viime jaksossa me jäätiin tähän, että me sulatettiin näitä tavaroita ja nyt mä ajattelin, että sit kun ne on sulanut, me lähdetään täältä ylös. Lähdetään vaan juoksentelemaan jonnekin ja etsitään jostain tommonen kesäpaikka, mihin rakennetaan talo ja silleen, mutta venataan nyt, että nää tulee täältä, niin pistetään kopperit sinne vielä. Ja ironhakku me voitais tehdä. Ja tästä kakkososasta alkaa tulee vähän sellaista parempaa, että ei kiroile niin paljon tai silleen. Pahoittelen, jos se oli tylsä. Mutta pistetään tästä nyt sitten. Minä että kopperit tuo ja lähetään. Voi vitsi, tää tuo just hyvä. No se haittaa. Ja pistäkää vaan kommentti näihin videoihin, että haluatteko te tätä lisää vai onko tähän tylsää teidän mielestä. Mä kyllä teen tätä, jos vaan teitä kiinnostaa. Joo. Toi loppuu toi hiili tosta kohta. Me taidetaan saada ehkä just poltettu näillä. Mitä? Tuossa näytti äsken, että moi 10 kupari. Tehän kuparikaapeli. Tuossa sitäkin tehty. Jätetään loput tällaiseksi ihan ingotiksi, niin voisi tehdä jotain muuta, jos tarvii. Ja tätä pystyy sit suojaamaan tätä kaapelia, kun pistää sen näin ja sit siihen kumin viereen ja sille. Heti kun nää vaan täältä tulis, niin päästäis vähän jatkamaan. Otetaan nää tavarat tästä, mä voisin muuten hakata tästä. Niin noit tavarat mukaan. Noin. Ai me totakin kirveellä kyllä saada rikki. Noin nyt lähetti. Lähdetään jonnekin suuntaan juoksentelemaan ja koitetaan etsiä kesää. Saakohan tota karttaa jotenkin silleen isoksi? Se olisi ihan jees. Hei, kumipuita. Hakataan ne. Ja koitetaan saada saplingei. Ei toi ei oo enää kumipuita. Mitä siitä puuttuu? Vitsi vaikka. Ja tästä pystyy pelkästä woodistakin tekee kumia ja sit siitä puusta tulevasta stikiresinistä, niin siitä pystyy kans. Mitä? Mä en mennä päästä äsken ylös. Veden pohjasta. No niin, tippu kantiosäplingit. Eli näitä voi kasvattaa ihan niinku normaalipuita, mutta ne on vaan aika hyviä, kun sitä kumia tarvitsee kumminkin jonkin verran. Tippuisi edes yksi. Voiko niitä tippua, jos näitä hakkaa? Hakataan tätä toinen ja katsotaan voiko. En mä ylety tonne. No, koitetaan hakkaa tääkin.
Miksi noi lehdet muuten oli tosi hienot ja tässä on tällaiset nopeat tai sellaiset niinku, no en mä tiedä. Mut ei saatu säplingejä. Ehkä niitä kumipuitakin löytyy vielä jostain. Täällä olisi pirusti ruokaa. Hei, kartassa näkyy laavaa. Jossain täällä. Joo, tässä on laavaa. Vitsi, se on kirkasta. Onkohan täällä edes kesäpaikka vai onko tää pelkkä joku talvibiomi? Mä en haluais vaan rakentaa mun taloa tällaiseen paikkaan, koska mä vihaan talvea. Tää jakso taitaa mennä tähän pelkkään etsimiseen. Mutta se ei haittaa. Ja sit jos löydetään, niin seuraavassa jaksossa sit tehdään jotain positiivista. Nyt jaksossa on tämäkin. Tuolla näkyy Sandy. Kattokaa tuota karttaa, jolle mä huomaan jossain tällaista kesäpaikkaa, niin pistäkää sit kommenttia, jos mä löydän, niin kertokaa, että missä se on. Ottakaa myös sit waypointti, kun mikä tää on. Noi jutut ylös. Hei! Ei tarttikaan, mä löysin. Yes. Ei helkkari, tää on jungle. Voi vitsi. On tää nyt parempi kuin talvi. Ei täkään silti oo kiva. Ehkäpä täältä löytyy vielä hetkinen. Kunnollinen. Pahoittelen, teette ehkä näin vähän aikaa. Vitsi kun pätkii taas vähän. Täällä ei ollut mitään. Onkohan tää sellaista normaali biomi ollenkaan? Ai vitsi! Tätä oikeesti lagaa. Jotain se taas jäätyy. Hetkinen, näeks mä oikein? Onks tuo normaali? Tähän viidakon viereen kumminkin, koska täältä saa hyvin puuta. Tässäkin on aika tänne flätti alue, jos sitä vähän pistäis vielä flätin. Eiku tässä? Joo, kumipuukin. Tähän me rakennetaan. Mut vaan mihin kohtaan? Mennään tänne ylös ja katsotaan. Oi hitsi. Hitsin pitsi. Aurinkokin nousee. Voitais ihan tähän näin johonkin vaikka aloittaa. Siirretään toi kumipuu tästä nyt hakataan se pois. Nyt venäillään sit säplingejä. Pistetään nää meidän työpisteet nyt vaikka tohon vähäksi aikaa. Pistetään toi tonne kumipuut sinne ja pistetään noikin ja noin. Eiku hetkinen. No, mä tein kivilappia oikeastaan. Näin. Näin. Otetaan tästä vähän pois. Pikkasen vaan. Tämmösen verran tää alue tästä, niin saadaan dirttiin, niin sit voidaan vähän tasoittaa tätä meidän aluetta. Saadaan joku pieni talo ja ensi jaksossa mä luulisin, että me lähdetään kaivamaan tai juttuja tai rakennetaan ehkä talo valmiiksi. Hei, me saatiin saplingi, jes. Tästä.
Sitten kun sais tekki servun vaan kuntoon, niin me voitais pelaajan kanssa alkaa tekee tästä multiplayeria. Kun mulla ei oo tässä mun koneessa niin paljon muistia, kun mun tarvitsisi ostaa toi uusi kiintolevy. Mä ajattelin seuraavaksi ostaa ulkoisen kiintolevy, niin olisi vähän enemmän tätä tallennustilaa näihin peleihin. Tai pelijuttuja varten. Jos joku tietää jonkun hyvä kiintolevy jostain kaupasta, vaikka nettikaupasta, mistä voi tilata, niin pistäkää linkki. Kyllä mä nyt tiedän aika montakin paikkaa, mistä saa, mutta ajattelin vaan, jos te tiedätte tätä kivoja tuosia. Mä ajattelin itse ostaa Gigantista. Sori, tuuppasin vahingossa mikkiin, et jos kuuluisi ikävä ääni, niin mä olen syynä siihen. Ja tosiaan, jos te ihmettelette, että mä voin tässä... No, jatketaan sitä, jos te ihmettelette. Niin jos te ihmettelette, että miksi välillä voi kuulua sinne puhallusääni tai sellaisia, niin mulla on tää pöytämikki ja mulla ei oo sitä popfiltteriä, niin, tai mikä se ikinä nyt liekään, niin voi kuulua vähän ikäviä ääniä. Meillä alkaa kohta olla aika tasainen alue tässä. Tuosta junglessa on mukavasti puuta. Joo, tää alue on ihan hyvä. Nyt meidän tarvitsee mennä vaan tosiaan hakea sitä puuta täältä. Hyvä junglepuuta. Aloitetaan nyt vaikka ihan tästä puusta. Onneksi meillä on tää airon kirves, niin saa vähän pitäisikö hakata yksi tonne iso puu matalaksi? Tehdään se. Tästä varmaan pääsee. Varmaan. Sitten tuo yksi koplestoneen hakataan se siitä. Oi jes. Noin. Tuossa kartalla näkyy tuo hieno meidän flätti alue tuossa. Tästä on ainakin puuta, kun tän kaataa tästä. Vitsi kun mä en keksinyt taas mitään puhuttavaa. No mikä kone meidän kannattaisi sit ihan ekaaksi tehdä sit kun me saadaan tätä tavaraa? No se riippuu ihan sit kyllä, että mitä me löydetään, mitä tavaraa. Tarvitsisi tehdä padboxi, solarpaneeleja ja ekstraktori ja vähän lasiputkea, niin saatais virtaa meidän taloon ja sitten voitais sitä ekstraktoria käyttää sen virrankaa ja sitten siinä voisi tehdä kaikkea kumia sille. Nyt meillä alkaa olla kyllä tätä puuta tästä ihan mukavasti pikkuhiljaa, että me voidaan alkaa valmistelemaan tai miettimään, että millaisen talon me sitten tehdään. Mä luulen, että näitä puuta ainakin pitäisi alkuun päästä. Tehdään vaikka tohon sitten tohon. Tästä liian iso. Sitä vaikka ton verran. Mä en halua sellaista ihan jättitaloa sitten tohon. Täytyy jättää vähän pihallekin jotain tilaa. Sitten tehdään näistä plänkkejä.
Näin. Oho. Tää tekkiti alkuun aina vähän tällaista vähän niinku normi Minecraftia, kun rakennat taloja. Silleen, mut... Tää nyt eka ainakin 4. 2, 3, 4. 2, 3. No menes nyt 4. Sitten tosta 1, 2, 3. Joo, noin. Tän oikeastaan me voitais heittää kyllä varmaan ihan sinne 1 vielä. Kaikki 1 vielä, niin sit tulee sopivan korkunen tästä meidän houssista. Lampaitakin tänne sopivasti rakennuksia. Voitais tehdä noin, jos meillä on 2 rautaa, niin tehdä noin kerit sinne, niin me saadaan villaa. Saadettiin saada just heti sängyn verran. No, kerit sinne pois. Tehdään toi sänky tästä nyt heti. Saadaan nukuttua sit yöt yli. Pistetään tonne ja... Niin, nyt on jokaisen pistetty 1 lisää. Sitten tehdään tämmöset joka kulmi. Mä teen aina järjestyksessä tänne. Sitten se menee vähän helpommin. Näin. Sitten pistetään tonne ylös samanlaiset. Näin. Näin nikkä. Yhteen vielä. Nui. Sitten... Mä en kyllä yhtään tiedä kuinka mä oon kuvannut. Se nyt varmaan haittaa sitä. Tää vähän lisää. Blänkkei. Noin. Ja mä alan varmaan GTA IV tossa jossain kohtaa tekemään. Heti kun mä saan ne grafiikkaongelmat siitä korjattua. Ja jos joku tietää, niin kertokaa. Mulla on sellainen ongelma siinä GTAs. Se ei lagaa yhtään. Mutta kun mä ajan autoa, niin se maailma ei jotenkin generoidu. Siinä on joku, en mä tiedä mikä helkkari siinä on. Se ei niinku generoidu ja on sellaiset lampputolpat ja noin vaan näkyy, mutta sitten ei niinku... Ei vaan kerta kaikkiaan ei näy mitään silleen. Se on ihan omituista. Kertokaa jos tiedät. Tää vielä jokaisen näin. Näin vähän helpommin. Aha, file. Ja sitten ei nyt ihan näin iso ikkuna ei kyllä tähän meidän taloon tehdä, että tästä tosta isässä on keskikohta, jos se suurin piirtein tuossa. Pitää laskea YK 6 YK 6 aika hyvin. Sitten saman kohtaan, eli olisiko tuossa YK 56 sitten tuolla 6. Miten sä syöt sitä nurmikkoa siitä vaan mennä? Ei me kyllä näinkään iso ikkuna tähän tehdä. Mä luulen, että tämmöstä on varmaan aika hyvä. Tommoset 4 ikkunat. Sori toi jäätyminen äsken, mä katsoin ikkunasta kun sinä jotain jätkii kun hyppii siinä. Noin. 1, 2, 3, 4. Ja sitten 1, 2 ja sitten tosta. Aha.
talorakennuksesta näköjään tulee pitkä prosessi. Mä oon hito hidas rakentaa näitä taloja. Ja niistä tulee aina lopputulossa sinne ruma paskaläjä. Ups, anteeksi. Mutta ei hittona näyttää kyllä ebuun helt nää ikkunat. Eikä mitä. Pitäisikö rakentaa tällaiset lattiat tästä lämmistä? Tai mikä tää on? Joo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11. Ei muokkaa sitä, kun nyt 11 mennään sitä hakkaa lisää. Tuskinpa kyllä menee ihan tähän. Tai menee seuraava osa varmaan. Mennään etsiä sändiä, kun vitsi nukutaan nyt kyllä yli. Nukutaan tässä. Ja tosiaan mulla ei nyt oo vaikeusaste päällä, koska tää on vaan tämmönen alkurakentelu, mut sit mä luulen, että ainakin 4. mä lyön ne päälle, että jos ootte ihmetellyt miksei mobeja tuu. Ja muutenkin mä en oikein tykkää. Ei niissä mitään hankalaa kyllä oo, mut mä vaan silti I don't like it. Otetaan tästä tätä sändiä nyt, että saadaan sitä lasia tehtyä. Katonko kolapia nyt rekki. No. Tuskinpa riittää, mutta ainakin päästään nyt alkuun. Mutta mä varmaan rupeen lopettelemaan sit, kun mä saan nää lasit tonne uuniin. Niin silleen. Hitto, tossa oli sitä koalia, käydään nopeammin vielä hakkaa. Saadaan vähän polttoainetta. Onko siinä vain 1? Ei, on se enemmän. Vitsi, menee sit tippumaan. On siellä vieläkin. Omituisessa paikkaa. No, täällä on tätä ihan hyvin. Tästä tulee varmaan ihan mukavan pitkä osa, niin mä en vittis ihan hirveä pitkiä tehdä, kun ei niitä jaksa sit kattoo kukaan. Mut mulla tulee sitä 1080p:tä. 720p:kin riittäis, mut mä en tee sitä, niin kiva porukoitte sit kattoo fullscreenillä. Niin näkee vähän selvemmin kaikkea. Jos vaan teidän kone pyörittää fullscreen, ei fullscreen, kun 720p tai 1080p. Mutta mä varmaan rupean nyt lopettelemaan tätä jaksoa, että rakennetaan ensi jaksossa taas lisää taloa ja mä en tiedä, käykö mä off-kamerassa hakkaa tuota puuta valmiiksi. En tiedä. Katso niin jos jaksaa. Mut se on moro.